Mä oon Martikaisen Salla-Maaria Joensuusta ja toimin sairaanhoitajana Pohjois-Karjalan syöpäyhdistyksessä. Mä oon siellä ollut nyt reilut 8 vuotta. Ja oon erikoistunut aikoinani hematologiseen hoitotyöhön. Tällä hetkellä mun työ on tuki- ja kriisityötä ihan 100-prosenttisesti. Eli se tarkoittaa sitä, että meillä on suuri, laaja maakunta, niin sen alueen tuki- ja kriisitoiminnasta vastaan. Ja, eli meillä on paljon vapaaehtoisia ja siitä tämä siivu, mikä mulla on, niin on tukihenkilöt. Eli meillä on saattotukihenkilöitä ja vertaistukihenkilöitä, joiden koulutuksista mä vastaan, siis suunnittelusta ja myös paljon siitä toteutuksesta. Kyllä tämä 8 vuotta on osoittanut sen, että työ sairaalassa on hyvin erilaista, mitä vertaa tähän nykyiseen työhön. Niin kun sä menet sinne ihmisten kotiin, sä menet heidän alueelle ja olet tavallaan heidän ehdoillaan, heidän tarpeistaan lähtien niin kun siinä mukana siinä jutussa. Ja monta kertaa sieltä voi nousta paljon sellaisia asioita, mistä nämä ihmiset ei siellä sairaalassa puhu mitään. Et sairaalaan mennään saamaan hoitoa ja sinne mennään tutkimuksiin. Ja sitten kun me mennään sinne kotiin, niin siellä voikin olla vaikea perhetilanne, taloushuolia, ystäviä, heidän kanssaan jotakin tai on huoli perheestä ja muusta. Niistä ei välttämättä puhuta siellä sairaalan kiireessä mitään. Yksi iso asia on myös se, että nyt mulla on aikaa olla niiden ihmisten kanssa. Sairaalassa soi aina ne hälytyskellot siellä ja piti rientää toisen potilaan luo. Nyt mulla on 1,5 tuntia, 2 tuntiakin aikaa keskustella jonkun ihmisen kanssa ja se on mun mielestä erittäin tärkeää.